Korkea syöttö. Ja kolmas kakkos saumasta on erittäin kova veto siitä ohi Matti Sauko. Ja näin Eero Kuitunen syöksyy tilanteeksi 0-1. Se oli kova veto. Numero 5 mailan varressa. Kakkospuolelle Kumura ja sieltä lähtee Nurmio kotipesään ja sieltä tulee toinen juoksu kyllä. Eero Kuitunen koteuttaa Teemu Nurmio tuon tilanteeksi 0-2. Ja katsotaan miten käy. Korkea syöttö ja kakkossaumaan. Valtteri Luoma ei saa palloa kiinni. Sen verran menee kovaa lyöntiä. Siinä oli kyllä, Luoma oli tavallaan mukana, mutta ei kuitenkaan. No kyllä oli. Toisella mennään, molempia viedään välivarttaan. Valtteri Luoma tekee, ei tee kakkoset pallon harha heitto kakkospesältä ja näin. Petteri Alanen lähtee suoraan kolmospesältä kotia kohti ja Tahko saa harha heitolla. 0-2 juoksun, siinä selkeä palo jää nyt käyttämättä ja palo vaihtuu juoksuksi. Korkea syöttö Vainiolta ja keskisaumasta myöhässä lähtee Kyhräinen, mutta kyllä sillä ehtii kotipesään kolmospesältä KPA saa kuitenkin takapalon näin. Pörriäinen jää erittäin hyvän mittainen ja nyt näyttää juoksulle. Ja kyllä, Teemu Nurmio tuo ja sieltä Eero Kuitunen onnistuu. Nikkanen on tuonut tällä kaudella 8 juoksua. Toisella on merkki päällä kakkosluukkuun. Tarjousta Eero Kuitunen hakee pallo kiinni. Ja ei pysty polttamaan samalla myöskin harhaheitto kotipesästä. Nyt tulee kuitenkin tiukka pesäkilpa kolmoselle. Ja pallo ei saa ihan sinne räpylään. Nyt häpylää hieman Tahko ulkokenttä ja Valste pääsee vielä yhtä kotiutusta kokeilemaan. Kakkossaumaan. Hyvän näköinen lyönti ja Seiskelen tekee kovaa suoritusta kotipesä. Eikä pallo tarttuu Petteri Alaselle. Näin Patrick Valsteen onnistuu kahdesti kotiuttamaan. Pois. Sitten tullaan lentämällä kotiin kakkospuolelle Valtteri Luomaa kohti. Valtteri Luoma nyt pitää suorittaa kovaa. Eikä pysty tekemään paloa. Petteri Alanen etenee kotipesään Juha Niemen lyönnillä. Tilanne vaihtuu. Korkea syöttö ja sitten tullaan kotiin. Kakkoreen näpy on hyvä mittainen ja sieltä tulee Emililainen kova kotiin. Ja pystyy tuomaan kavennukseen 3-5.